Tervetuloa taas tänne minun YouTube-kanavan väliin. Nyt syksyllä moni ompelee itselleen villakangastakkeja. Ja mä haluaisin näyttää muutamia prässäysvinkkejä, joiden avulla villakangastakin saumoissa saadaan todella kauniit, tasaiset ja niin, että ne ei kupruile eikä pullistele rumasti. Ja näin se takki, johon sä oot käyttänyt paljon vaivaa, näyttää ammattilaisen tekemältä eikä kotitekoiselta. Ensin mä ajattelin kertoa vähän näistä työkaluista, mitä mä käytän, kun mä silitän. Mulla on ihan tällainen harso-vaippa, joka käy hyvästä silitysliinasta, jonka mä oon kostuttanut ihan tavallisella suihkepullolla. Tää on tietysti löytyy melkein kaikilta kotona. Silityslauta on ihan perussilityslauta ja mun silitysrauta on hyvin yksinkertainen tämmönen vanha höyryrauta. Mutta kun mä silitän villaa, niin mä en käytä höyryä. Mitä mulla lisäksi on? On tällainen silityskinkku. Näitä voi ihan ostaa kaupasta tai tämmöisen voi tehdä itse. Täällä on sisällä varmaan, en tiedä, sahanpurua ehkä. Ja tää on tosi hyvä, kun silittää esimerkiksi takin rintamusta tai kaulusta tai esimerkiksi kädenteitä, joissa on kaarevia saumoja, joita me halutaan pysyvän kaarevina. Lisäksi mä oon itse tehnyt muutamia työkaluja, jotka on käteviä. Tämä on niin sanottu hihamakkara. Mä en tiedä, onko täällä suomenkielistä nimeä, mutta mä kutsun tätä makkaraksi. Tää on vaan tällainen pötkylä, jonka toinen puoli on villaa ja toinen puoli on tämmöistä paksua puuvillaa. Ja mä oon täyttänyt tän sahanpurulla. Ja jos joku aikoo tehdä tämmösen itse, niin se on hyvin yksinkertaista. Tämmösen kaavaa ei varsinaisesti tarvii mitään kummallisia. Mä oon vähän ompellut tänne laskoksia tänne päihin, jotta tää pyöristyy kauniisti. Ja sitten kun moni kysyy, että mistä sitä sahanpurua saa, kun ei oo mitään puutyötä tekevää kaveria tässä lähistöllä, niin käykää katsomassa sieltä ruokakaupan lemmikkieläinhyllyltä, koska monet yrsieläimet tarvitsee häkkiin pehmikkeitä ja siinä käytetään sahanpurua. Eli mä ostin vaan tämmöisen jyrsiä sahanpurupussin ja siitä riitti hyvin tähän ja toiseen pienempään, joka sopii esimerkiksi lasten hihoihin tai johonkin hankalapääsyisiin kohtiin. Näin. Lisäksi mulla on tällainen palikka, joka itse asiassa on hyvin tärkeä osa silloin, kun halutaan silittää nimenomaan villaa tai nimenomaan prässätä näitä villan saumoja. Ja tää on hyvin yksinkertainen työkalu. Tää on oikeasti vaan pikkuinen pätkä 2/4, jonka mä oon itse asiassa itse pyöristänyt ja hionut. Mutta periaatteessa mikä tahansa hiomaton puupalikka käy, sillä on hyvä olla pikkasen painoa. Mutta tosiaan lakattu puu ei ole hyvä. Eli se idea on, että tää laitetaan siihen silitetyn sauman päälle painoksi. Ja se sekä painaa että imee sitä kosteutta siitä saumasta. Ja lopputuloksena on todella tasainen, todella kaunis sauma. Jotkut käyttää tähän tarkoitukseen myös vanhaa kirjaa. Se voi toimia, jos ei haittaa, että se kirja emee vähän kosteutta. Mutta jos se kirja on päällystetty esimerkiksi muovilla, niin se ei toimi yhtä hyvin, koska se muovi ei tietenkään ime kosteutta, vaikka se tietenkin toimiikin painona. Sitten mä tiputtelin tässä maahan jo näitä. Mulla on tällaisia ruskeasta kaupan paperipussista leikattuja suikaleita, jotka on hieman ruttusia, mutta se ei haittaa. Nämä on käteviä sen takia, että kun me silitetään saumoja auki ja me halutaan, että ne saumavarat ei painu näkyviin sille toiselle puolelle, niin tällaiset paperiliuskat on käteviä, jos laittaa sen saumavaran alle, niin saumavarat ei tule näkymään sieltä toiselta puolelta. Sitten jos sauma osoittautuu hyvin hankalaksi siitä tai tarvitaan vähän lisää voimaa tai mahdollisesti paikka on semmoinen hankala pääsyinen, niin yksi työkalu mitä mä käytän on ihan tällainen kapea puulistan palanen. Mä en tiedä mistä saunan remontista tää on peräisin, mutta tän voi laittaa sinne sauman alle ja sen koko sauman voi puristaa näiden kahden väliin. Tää on myös hyödyllinen silloin kun halutaan just estää näiden saumavarojen painaminen, koska tää on niin kapea, että se meidän paine ei osu sinne saumavaran ulkopuolelle, jotta se saumavaran reuna painuisi näkyviin. Lisäksi mulla on tässä kulhovettä ja tällainen kostutustuppo, joka on vaan siis kasa rullattua villakangasta, jonka mä oon sitonut kumilenkillä yhteen. Ei mitään kovin high-techia. Näin. Joo, mulla on työnä tämmönen villakangastakki.
jossa mä olen ommellut muutaman ensimmäisen saumoista. Ja nyt kun katsoo tuolta oikealta puolelta, niin nämä saumat on erittäin näkyviä. Nämä sauman molemmat puolet on tällä pyöristynyt, joten tää ei näytä kauhean siistiltä. Ja se vaikuttaa siihen, miten tämä takki laskeutuu. Joten meidän täytyy prässätä tää sauma. Parhaan tuloksen saa, kun ensin aloittaa sillä, että prässää tai silittää ne saumat tästä päältä. Ja sen jälkeen avaa ne ja silittää ne uudelleen auki. Eli tehdään tää nyt oikein. Kostutetaan meidän tuppilo vedessä. Näin saadaan se kosteus just sinne, minne me halutaan. Eli kostutetaan tää sauma. Ja peitään se täällä meidän prässäysliinalla. Näin. Nyt otetaan esiin meidän työkalut. Jos toi pois. Eli mitä me nyt tehdään? Painetaan raudalla pari sekuntia, ei muuta, ei liikuta rautaa. Sen jälkeen otetaan liina pois ja painetaan tää palikka tähän päälle. Näin. Sitten kostutetaan seuraava pätkä. Ja edetään tällä tavalla. Tää puupalikkaa voi vähän heilutella edestakaisin, niin se toimii vähän tehokkaammin. Mä oon kostuttanut tän mun harsovaipan, jota mä käytän silitysliinalla ihan sumutepullolla parin kertaan sumuttamalla sen molemmin puolin ja antanut sen vielä hetken aikaa kostua, jotta se on mukavan sen tasaisen kosteen. Väärä työkalu. Ja kun tätä tekee, niin tämän palikan puolia kannattaa välillä vaihtaa, eli ei enää paina sillä samalla puolella, joten se toinen puoli pääsee aina välillä kuivahtamaan, niin se toimii paremmin. Tässä ehkä kannattaa mennä pikkasen pienemmin askelin nyt, kun me mennään tähän miehusta kohtaan tai tähän rinnan kohdalle tässä takissa, jossa on tää kaareva prinsessa sauma. Näin. Eli nyt me silitetään tää saumavara auki. Eli nyt me otetaan nämä meidän paperin palaset täältä. Ja me laitetaan ne tähän saumavaran alle näin. Toinen on vähän käppyrä, niin laitetaan toisinpäin. Muuten edetään ihan samalla tavalla. Eli kostutetaan se sauma. Näin. Laitetaan liina päälle, katsotaan, että se sauma on siellä alla suorassa. Painetaan pari sekuntia. Ja sitten taas palikka päälle. Ja nyt on hyvä huomata, mikä ero näissä saumoissa on. Tää on todella littana, kaunis, tasainen. Ja se tulee olemaan samanlainen sieltä toiselta puoleltakin. Ja näin me edetään tää koko sauman suora osuus.
päästään tähän vähän hankalampaan kohtaan, eli tähän rinnan prinsessasauman kaarevaan kohtaan. Ja nyt me ei voida enää painaa sitä tässä, koska muuten me siirretään tää koko takin etukusta littanaksi ja silloinhan se ei istu. Joten otas, mikä näistä istuisi tähän parhaiten. Se vähän riippuu siitä kaarevuudesta, että mikä on paras. Voitaisiin ainakin aloittaa tällä. Me saadaan tosta aika hyvin tämä. Ja kannattaa katsoa, että se sauma aukeaa kunnolla, että sinne taakse ei jää vekkiä. Ja mä ainakin eilen huomasin, mä silitin toista etumusta, että kannattaa katsoa, että se nukan suunta menee myös oikeaan suuntaan. Että siihen ei, se nukka ei sility tavallaan väärään suuntaan, koska sitten joutuu sitten korjaamaan. Hyvä puoli on se, että sen saa kyllä korjattua sitten prässäämällä uudestaan. Mutta ei se varmaan ihan kauhean montaa kertaa kannata sitä prässätä pieleen, se saattaa venyä kuitenkin tää kangas. Elikkä nyt tehdään se vähän. Aha, mä tykkään vähän se päästellä höyryjä myös tämän rautava. Mä olin suunnilleen tässä vaiheessa, kun kamerasta loppui akku, joten jatketaan nyt tästä vielä. Elikkä nyt mä oon oikeastaan prässännyt tämän, mutta mä näytän vielä miten mä sen lopun tein. Eli kun tässä vaiheessa tää alkaa kaartua aika paljon, niin tää ei enää toimi. Niin otetaan käyttöön tää kinkku. Ja etsitään tästä sellainen sopiva kohta, jotta me saadaan tää loppukin kaartumaan nätisti. Näin. Laitetaan nämä meidän paperiliuskat tähän. Mitäs me saitais tämä tänne pysymään. Noin. Kostutetaan. Ja sitten laitetaan liina päälle. Ja painetaan. Näin. Ja lopuksi taas laitetaan päälle. Vähän keikutetaan, kun nyt on pyöreä sauma kyseessä. Näin. Eli nyt meillä on prässätty tää koko sauma ja näette miten kauniisti se nyt aukesi. Ja tällä puolella se asettuu tosi kivasti. Ei tässähän nyt on kyse takin etukappaleesta. Ja nyt tän prässäämisen jälkeen laskeutuu kauniisti ja tää sauma on nätin tasainen eikä sillä tavalla pyöristynyt niin kuin se olisi, jos sitä ei olisi prässätty tähän tyyliin. Nyt me jatkan silittämistä ton takin takakappaleen kanssa ja tervetuloa blogiin sitten katsomaan millainen tästä takista loppujen lopuksi tuli. Moi moi!